Moi. Hi. On 22. joulukuuta ja täällä on aika jouluinen tunnelma. Täällä on tämmönen kukkanen ja mun vaari ja mummopuoli toi tämmösen hienon, olivat ostaneet jostain markkinoilta. Ja joulukorttejakin on tullut aika lailla. Oho, toi taas on tipahtanut. Ja ne toi viiniäkin. Ja kaikkea siis muutakin. Meillä on vaikka mitä kaikkea herkkuja täällä. Kakkua ja tämmösiä jotain ihme. Mitä nää edes on? Vaahtokarkkeja. Jotain tämmösiä ja keksejä ja kaikkea herkkua sieniä. Yhtäkkiä sit tuolla on meidän kaikki joululahjat tuolla odottelee. Mutta nyt on aika avata 22. luukku joulukalenterista. Pääkallokupin saattelema. Missä se on luukku? Tämä on muuten hassu joulukalenteri, kun tässä on 30 luukkua. Löysit sä sen jo? Joo. Aha, tossa. Siellä. Niin. Tuolla on luukku 30. Niin, se on aika hassu. Tää on tosiaan tämmönen ilmaisjakelujoulukalenteri. Tässä on aika hassuja tämmösiä kaikkia lausahduksia. Avaa se, jos mä kuvaan. Joo. Mitä täältä ilmestyy? Paljastuu. Repeää kaikki. Armoa arkeen. Ei oikein tarkenna, mutta siinä lukee silleen. Joo. Ja huutomerkki kanssa. No vähintään. Mitähän tämä armoa arkeen sinulle merkitsee, Jukka? Minulle. Mitä armo tarkoittaa nykyajan arjessa? En minä tiedä. Liian vaikeita kysymyksiä. Mä jaksan nyt miettiä tämmöisiä aamulla. Kysymys. Aamulla on hankala tehdä videoita, kun on aivot niin jumissa, ettei jaksa miettiä. Ainut mitä mä voisin sanoa armollisuudesta on se, että pitäisi ihmisten pystyä olemaan armollisia itselleen. Eli antaa anteeksi itselleen. Tietysti myös toisilleen, mutta ehkä ensisijaisesti itselleen. Ettei liikaa vajota itsesääliin ja surkutteluun, koska elämä ei ole niin vakavaa. Sitä minä olen yrittänyt harjoitella koko elämäni. Semmosta. Tosiaan kävi ne mun vaari ja mummopuoli kävi täällä näin eilen ja toivat lahjoja ja näin poispäin, että ihan mukavaa oli nähdä heitä pitkästä aikaa ja pyysivät hotelliin. He ovat tällä hetkellä Kylpylä-hotellissa ja ovat siellä viikon ja sillä mun vaarilla on semmonen, että se on ostanut niinku semmonen sarjakortti niitä hotellikäyntejä siellä, niin se pystyy sillä sarjakortilla maksamaan meillekin käynnin siellä, niin pyysivät meitä tulemaan sinne huomenna. Se oli vissiin niihin niinku altaisiin oli mun mielestä se sarjakortti, että niinku se voi antaa meille niinku, että me päästään sinne altaalle. Niin. Puolelle. Siihen vissiin oli se 10 kerran kortti, jonka se oli saanut jollain alennushinnalla tai jotain. Niin joo. Mitenköhän se sitten se itse hotellijuttu, maksaako se sitten jotain? Ei, kun siis niillä on oma hotellihuone, johon me mennään vieraaksi. Niin joo. Aika hassu. Niin, sit siitä päästään niinku
tosiaan yhdessä sinne kylpylän puolelle, kun saadaan siltä ne liput tai semmoiset. Niin, sarjakortit. Mm. Hauskaa. Mm. Kiva kyllä käydä siellä. Mm. Mutta vähän jännittää kyllä myös. Niin. Siinähän on lähellä se, kun se on niinku tuolla Tampereen Lapinniemikö se nyt on? Joo. Niin, siellä on lähellä se semmoinen avantouintimahdollisuuskin. Niin just kyselin niiltä, että onko ne käynyt avantouinnilla, että tietääkö, että on, tai ne, niin tietääkö ne, että onko siellä se. Niin ne sanoi, että oli ne nähnyt, että siinä jossain lähellä on se mahdollisuus. Joo. Sellaistakin voi mennä kokeilemaan joulun alla, jos haluaa. Ja nyt tähän täällä Tesomalla itse asiassa pidetään se semmoinen Tesoman uimahallilla on tää kynttiläuinti, eli aamulla kello 6-9 voi mennä sinne kynttilävalossa uimaan ja siellä soi joululaulut. Mun mielestä se oli aika hauska idea. Tuli tuosta kynttilästä mieleen tuolla Isosyötteellä, niin on yleensä ollut uutena vuotena niin semmoinen, kun se avataan tavallaan se uusi vuosi siellä, niin siinä on yleensä semmoinen kynttilälasku tai semmoinen, että sieltä tulee ihan himmeä jengi porukkaa, siihen vissiin voi niinku osallistua kuka vaan. Ja sitten otetaan kynttilät kätteen ja lasketaan se pilkkopimeä rinne alas sillä porukalla kynttilöiden kanssa. Ai jaa. Se on aika jännä. Wow. Aika outo. Mietin, kun siellä on ihan himmeä jengi ja se lyö ihan pimiäksi se koko syötä ja sitten ne laskee sinne alas niiden kynttilöiden kanssa ja sen jälkeen alkaa se ilotulitus vissiin. Eikö se sammu? Ei. Okei. Ehkä ne on jotain semmoisia, jotka kestää vähän. Superkynttilöitä. Niin. Sitten on se ilotulitus tosiaan siellä ja se on aika iso yleensä aina. Joo. Kyllä. Mä oon ite miettinyt tässä, pitäisi lähteä käymään tuolla pohjoisessa. Isän luona pitäisi käydä, niin olen sitä koittanut miettiä, että milloin mä lähden sinne. Kun nyt on joulu ja sitten olisi viikon päästä uusi vuosi ja sitten uuden vuoden jälkeen olisikin jo puolessa välissä alkaisi koulu ja sitten vielä olisi viimeinen päivä tammikuuta synttärit, täytän 30. Jee, sikabileet. En ole kyllä suunnitellut minkäänlaisia bileitä, mutta se on ynnä mitä tapahtuu. Mutta niin pitäisi jossain välissä tässä ehtiä käydä sillä isällä, niin mä vähän sitä alkaisi mietiskellä, milloin sitä tulisi käytyä. Tavallaan se olisi ihan kiva käydä sielläkin. Ja siellä on aika hienoa talvisin, kun se no niin, niinhän siellä olisi. Kunnon korvessa. Paitsi, että en mä kyllä siellä voi olla kasvissyöjä. Mulla pitää olla omat eväät mukana, koska Jukan isä on semmoinen makkaramies. Mutta varmaan aika helposti pystyisi järkkää kumminkin sen kasvisruuankin. Siis pystyisi joo, mutta mua jotenkin ehkä enemmän vähän, mä jotenkin ehkä jaksa sitä sun isää, jos se saa kuulla sitä, niin se, en tiedä, miten se reagoisi siihen asiaan. Se on se niin vanha-aikainen, ettei se oikein käsitä tämmöisiä juttuja. Tai tietenkin totta kai kyllä mä siellä jotakin hirveä voin syödä, jos se on sen omin käsin metsästänyt, niin sehän olisi ihan jees, mutta jos siellä on vain jotakin kaupan paskaa sikanalta ja ohenlihaa, niin en kyllä mielelläni pistäisi suuhun. Niin, me voidaan
itse kumminkin tehdä ruuat sillä lailla, että niinku, sehän on vaan ihan innossa, jos me tehtäisiin ruuat. Ja siihen vois sitten tehdä aika paljon just sitä hirveää, kun olisi nyt hyvä mahdollisuus tehdä. Siellä on ihan semmoisia kunnon niinku isoja hirvipaisteja niinku pakkasessa ja niistä pystyy itse suikaloimaankin. Ja silleen, että saisi tehtyä vaikka mitään huippuherkkuja hirvestä ja sitten jos joku päivä tekee itselle vaikka jotain muuta, jotain kasvisruokaa, niin voi tehdä isälle sitten samalla siihen jonkun lihavaihtoehdon tai laittaa vaikka isälle ja mulle. Ja Jenna on muuten kanssa siellä nyt. Niin. Pikkusisko. Niin. Olisi se ihan kiva silleen käydä tietenkin. Tavallaan jotenkin rauhoittumassa siellä, mutta toisaalta se ei ole rauhoittavaa, kun se sun isä läsnäolo on vähän raskas. Mä jotenkin veikkaan, että se ei ole nyt niin vaikea, mitä se monesti on, että kun sitäkään kun ei ole pitkään aikaan nähnyt, niin se yleensä silloin on paljon rennompi. Ja sitten kun mun isoveli ei ole siellä, niin silloinkin se on rennompi. Ai jaa, miten se sitten vaikuttaa? Se vaikuttaa aika paljon, että siis kun mun isoveli käy siellä niin usein, se on vähän semmoinen omapäinen ihminen tai sillä, että jos se jotain päättää, niin se haluaa sen tehdä ja sitten se ei välttämättä ole aina isän mieleen se idea, mitä se suunnittelee, jotain hyppyreitä sun muita saattaa rakentaa yhtäkkiä keskelle pihaa. Niin se sitten isä raivostuu helposti niistä kaikista semmosista jutuista ja se yleensä se on, isä on vaikeimmillaan silloin, just jos isoveli on ja varsinkin jos sillä on lapset mukana. Mä veikkaan, että nyt jos siellä olisi Jenna, eli mun pikkusisko, ja sitten me mentäis, ja mä en ole isääkään nähnyt niin pitkään aikaan. Pitkään aikaa, niin veikkaan, että se olisi kyllä paljon rennompi nyt. No se voi kyllä olla. No ehkä tavallaan siinä sun veljessä ja sun isässä on jotain samaa. Molemmat semmosia. Niin, no ne on kyllä molemmat semmosia jääräpäitä ja semmosia, että ne tekee just niin kuin ne itse haluaa. Mutta tavallaan kyllähän säkin oot tietyllä tavalla jääräpää, jos ajatellaan. Mutta ehkä sovittelevampi kuitenkin. Joo, siis mä kyllä kuuntelen muitakin mielipiteitä ja ajatuksia, että mä en ole ehkä niin jyrkkä niissä omissa mielipiteissä ja päätöksissäni. En tiedä, se olisi kyllä ihan kiva käydä vaikka kuvaa vähän revontulia ja lappimaisemia ja käydä isolla syötteellä kattelee. Siellä oli aika hienot maisemat nyt, kun on niin paljon lunta. Joo. Ja kaikkea kelkalaa ja Niin. Se olisi kyllä kiva. Kyllä mulla kyllä mulla on ollut jonkinlainen tarve päästä vähän jonnekin pohjoiseen, että pääsisi vähän rentoutumaan ja jotenkin fiilistelee sitä oikeata talvea ja oikeata luontoa, mitä siellä on. Joo, ja siellä olisi käydä sitten vaikka retkelläkin ja nuotiolle. Pitäisikö, siellä on poromiehiä, niin käydä poromiesten luona kylässä vähän kattelee. Voisikohan sieltä ostaa niitä poron nahkoja? Kyllä mä uskon, että niitä voisi ostaa. Siellä on kylällä on kumminkin poromiehiä joka paikassa, niin kyllä mä uskon, että jollain niitä nahkojakin olisi. Paljonkohan semmoinen poron nahka maksaa? No se vähän riippuu vissiin aika paljon kaikesta, mutta tuolla saattaisi olla vähän halvempia tai sillä, että voisi naapuri alennuksella mennä aika halvallakin. Joo, niin voisi kyllä, mutta mietin vaan, että mitähän se maksaisi, niin kuin esimerkiksi kun netistäkin voi varmaan tilata, niin niissä on varmasti sitten hintaeroa aika paljon, niin kuin jos ostaa suoraan
sieltä joltain naapurilta, niin että olisiko minkäännäköistä arvioa, että mitä se voisi suunnilleen maksaa? No mä veikkaan, että muutamia kymppejä naapuri alennuksen laittaa. Joo. Riippuu tietenkin, haluaako kokonaisen tallion, haluaako niinku, että siinä on ne karvat, vai haluaako niinku ihan vaan rumpu, kalvon ja kaikki tommoset. Siinä on niin paljon vaikuttavia tekijöitä, että ei sitä Vau, se olisi kyllä hieno semmoinen kokonainen taljakin, mutta ensisijaisesti se rumpunahka olisi kyllä siisti saada, että voisi tehdä itse sen noita rummun, niin vitsit, vaude, mä paukuttelen joka yöstä noita rumpuja sitten täällä vaan. Sitten voi käydä itse hakkea siihen se kehikko metästä ja valmistaa se itse silleen, että se on valmis siihen rumpuun sitten ja kaikkea. Niin. Jos haluaisi ja voisi vaikka löytää metästä jonkun porosarven. No. Kylläpä sitä nyt ollaan toiveikkaina. Niin, ei mä tiedä mitä kaikkea siellä. Niin. Olisi se kiva saada jotkut porosarvetkin, koko setti ja pukeutua sitten siihen. Joo, niitä porosarvia löytää aika usein kyllä. Ei ole vaan tullut otettua mukaan. Miksi? No en tiedä, niitä joka päivä täys, niin en mä ole jaksanut niitä raahailla, kun ei niillä ole kukaan mitään tehnyt. On siellä pyörinyt niitä sarvia vähän ympäriinsä, mutta meilläkin joskus pyöri yksi semmoinen poronsarvi siellä. Mutta se oli vähän silleen niin kuin, kun ne menee semmoiksi vihreiksi pinnasta, jos ne on metässä. Niin ne pitäisi niin kuin putsata ja käsitellä ja sitten lakata ja kaikki. Joo. Siinä on kumminkin se oma hommansa, että ei sitä turhaa jaksa alkaa sitäkään tekemään, jos ei ole varma siitä, että mihin se sarvi sitten menee sen jälkeen. Niin, no se on kyllä ihan... Onko teillä sitten, entäs jonkinlainen semmoinen hyvä saha, millä pystyisi siististi sahaamaan niitä ja tehdä vaikka koruja niistä tai jotain? On meillä siellä on kaikki työkalut kyllä, niin. Pystyy tehdä ihan mitä vaan. Vähän olisi hienot jotkut poronsarvikorvikset tai jotkut semmoiset, vois vaan koko korusetti. Kaikki vaan poroa. Niin. Joo, kyllähän siellä olisi mahdollisuuksia. Mä en ole varma, siellä saattaa nyt ollakin se yksi porosarvi lojua siellä lavon käytävällä, kun se joku oli joskus metästä sinne tuonut. Ja sen jälkeen se on sitten vaan ollut siellä ja kukapa sitä olisi sieltä mihinkään poiskaan vienyt. Siellä saattaa yksi semmoinen olla. Sitten mä en ole varma, saattaa olla se yksi hirven kallokin, missä on sarvet. Joo. Sekin saattaa wow. Semmoista on kyllä hienoja, mutta sitten se on vähän randomaa kuskailla niitä ympäriinsä. Sitten on vähän silleen, että en mä oikein tiedä, että teinkö mä tällä mitään, mutta on vaan niin hieno. Kantele vai tai kalloa siellä. Tai silleen tuli vaan mieleen just se, että kun ei niitä viitti varmaan ihan turhaa justi ottaa, koska ei siitä välttämättä tule tehtyä mitään, mutta ne on vaan niin hienoa, ettei malta jättääkään. Niin, ja kun se pitäisi periaatteessa tehdä jo siellä valmiiksi. Niin tai joo. siis sillä lailla, että ei sitä nyt tänne voi lähteä raahaan. Niin joo, tietysti. Hyi, Joku kallo, jossa on aivot sisällä. No okei, niin no joo, siinä on kyllä romanttisuus kaukana. No, siinä on sellaisia juttuja, että kyllä se mieluummin ehkä siellä pitäisi tehdä sitten, jos sen tekee. Hyi. No. Onpas kyllä hankalaa tämä homma, kun mä keksin. Mitäs sitä muuta? Niin, mä viime videossa vissiin kerroin, että mä sinne kouluun. Joo. Se alkaa sitten 13. päivä ensi kuuta. Joo. Innolla odotan kyllä. Kiva päästä taas pitkästä aikaa kouluun ja nyt on motivaatiokin kyllä kohdillaan, että odotan kyllä innolla koulua. Se on jees.
Joo, mä voisin oikeastaan vähän valottaa tätä mun sairautta, mikä mulla on tässä nytten. Ja öö, mä oon pitkään luullut, että mulla on paniikkihäiriö, koska mulle tulee paniikkikohtauksia. On tosiaan luullut, että mulla on paniikkihäiriö, mutta nyt mä kävin tuossa viime viikolla psykiatrilla, niin mulla onkin semmoinen sairaus kuin depersonalisaatiohäiriö. Eli sen yleensä laukaisee joku voimakas trauma, mutta minulla se ei ole sitä laukaissut. Tai no itse asiassa osittain kyllä, koska mulla on aina ollut jotain sen tyylistä ongelmaa, eli siis oireina muun muassa epätodellinen olo ja sellainen, että on vähän niin kuin ulkopuolella omasta kropastaan, vähän niin kuin oma henki tai sielu olisi jotenkin vähän irrallaan ruumiista mitenköhän mä selittäisin, sellainen olo, että tekee vaan autopilottina kaikki hommat mitä? Oliko tää vaan jotenkin oudosti tärisi tää kamera? Se on varmaan sun käsi, mikä tärisee. Joo, siis sitä mäkin mietin, mutta sitten hassua vaan, kun tässä on tää joku ihme tärinäistö-juttukin päällä, mutta ei se mihinkään vaikuta. Mun mielestä he tärisee vaan enemmän aina sinne. No, joka tapauksessa niin mulla on tosi epätodellinen olo ja semmonen, että mä teen tosiaan autopilotilla kaikki asiat. Välillä mulle tulee niin diippi olo, että musta tuntuu, että mä valun mun kropan ulkopuolelle, mikä on hyvin vaikea selittää, mutta että musta tuntuu niin kuin mä jotenkin, se on ainut miten mä voin kuvailla sitä, mä vaan niin kuin valun ympäristöäni ja se on ihan helvetin kauhea olotila. Ja mun on vaikea välillä hahmottaa sitä, että missä mun kropan rajat menee ja mä saatan nähdä outoja tai vähän silleen, silloin kun mulla on tosi voimakas tällainen olotila päällä, niin esimerkiksi vaikka sosiaalisissa tilanteissa, esimerkiksi kaupassa, missä on tosi niin kuin ällöttävän kirkkaat valot, niin tulee semmoinen olo, että mä olisin tosi pieni ja se koko kauppa on hirveän iso. Vähän semmoinen, niin kuin katsoisi kalan silmälinssillä. Ja sitten tuntuu, että ei niin kuin pysty suodattaa sitä kaikkea, mitä siellä on, niin kuin sitä tarjontaa. Että kaikki aistit on tosi voimakkaat, että niin kuin kuulo, haju, tunto, näkö, kaikki. Ja ei ole minkäännäköistä suodatinta näille asioille. Ja se on niin kuin aiheuttanut mulle nämä olotilat niin kuin sellaista tosi voimakasta paniikkia ja mulla on tullut paniikkikohtauksia näiden olojen takia. Tämä olo on oikeastaan mulla ihan jatkuva tällä hetkelläkin, mutta ei kovin voimakas verrattuna vaikka siihen, että mä tekisin jotain sosiaalista. Eli lähtisin pois kotoa. Ja mulla nyt on tähän tullut lääkitys, minkä pitäisi vähän vaikuttaa. Mä oon nyt tässä jo joitakin päiviä käyttänyt sitä lääkitystä. Ja tää estää mua menemästä kouluun, koska mulle tulee niin kauhea olo, kun mä niin kun saatan lähteä vaikka kotoakin tai on siellä koulussa tai sillain, niin tulee semmoinen ihan hirvittävä olo, että nyt mä en ole täällä ja mun pitää koskea mun kroppaa, että onko mä nyt oikeasti tässä näin ja onko ystävät mun lähellä siinä vai ei. Mun tekisi mieli koskea niitäkin, koska tuntuu niin kuin mä olisin jollain tosi psykedeellisellä tripillä ja mä en vaan niin kuin hahmota tätä todellisuutta oikein. Ja tulee kaikkia kuumia väristyksiä ja kaikkia semmoisia outoja juttuja ja tuntemuksia. Saattaa vaikka yhtäkkiä, että ei tunne omaa kättä tai jalkaa tai jotain. Ja näiden juttujen takia mä joudun nyt keskeyttää koulun, että en ole vielä saanut aikaan tehdyksistä, mutta
mun on pakko, koska mun pitää nyt vaan saada hoidettua tämä sairaus pois. Ja positiivinen juttu on se, että tästä voi parantua täysin. Että tämä on vain jonkinlainen kehon reaktio siihen, että se niin kuin yrittää suojella mua. Että mä tavallaan käyn sellaista traumaattista tilaa koko ajan läpi ja mun keho on jännitystilassa. Sen takia mä koen kaikki jotenkin tosi epätodellisesti. Jotenkin näin. Ja sitten mä lueskelin tietoa siitä häiriöstä, niin se on tutkijoiden mukaan aivoissa on näkynyt sellaista ilmenemistä, että näkö- ja kuuloaistissa on häiriötä, kun on tämä sairaus. Ja siihen kyllä uskon täysin, koska siis mä ainakin itse näen maailman jotenkin eri tavalla ja paljon kirkkaammin ja selkeämmin ja tuntuu, että mä näen niin kuin kaiken kerralla. Mä en pysty suodattaa tavallaan sitä, mitä yleensä ihmiset pystyy, että näkee vain ne pääasiat, vaan tuntuu, että kaikki. Tuntuu, että näkökenttä on parempi, mutta se on vähän huonompi juttu sitten taas, koska ei ihminen pysty elämään sellaisessa maailmassa, missä ei pysty suodattamaan mitään ääniä tai mitään. Että valotkin tuntuu paljon kirkkaammilta ja kaikki. Sellainen on mun sairaus ollut tässä nytten. Se puhkesi niin kuin miljoonakertaiseksi varmaan niin tuossa viime vuonna joskus päälle puoli vuotta sitten. Että joo, tällainen juttu. Sitten mulla on tullut niin kuin keskivaikea masennus sen takia. Mä en koe olevani oikeasti masentunut, mutta välillä mulla on tosi toivoton olo sen takia, että mulla on tää sairaus, mistä mä en edes tiennyt mikä se on, koska mulla on vaan sanottu, että mulla on paniikkihäiriö. Mutta nyt mä sain vasta pitkän ajan päästä tietää, mikä se mun lopullinen diagnoosi on ja miten sitä hoidetaan. Niin. Se luo ehkä vähän toivoa. No luo se vähän. Totta kai mulla on vähän semmoinen olo, että kauan tää nyt kestää tämmöinenkin olotila, mutta on nyt paremmat meiningit kuitenkin. No, ja se ehkä auttaa, helpottaa vähän tuohon masennukseenkin sitten, että tietää nyt kumminkin tonne sairauden ja se, että sen pystyy, tai siitä pystyy paranemaan, niin se on hyvä tieto kanssa. Niin on. No, tällainen juttu, tää on aika perseestä. Että tosiaan niin tällaista on. Semmoista on elämä välillä. Kyllä. Halusin vain siitä vähän valottaa, kun sekin nyt saatiin selville, että mikä se edes nyt on tämä mun ongelmani. Pitäisi käydä röökillä. Joo. No, tässä on puoli tuntia kuvattu, niin voisi vaikka lopettaa. Joo. Moi.